Huhtikuun 15. päivä. Mitä väärää tunteissa on? Niin opetuslapset iloitsivat nähdessään Herran. Johannes 20, luku ja 20 jae. Koulun dekaani oli johtamassa pääsiäisen juhlajumalan palvelusta. Jumalan palveluksen loppuvaiheessa hänestä alkoi tuntua, että koko seremonia oli ollut muodollinen ja kuollut sen sijaan, että se olisi pursunut elämää ja iloa Jeesuksen ylösnousemuksen tähden. Tavanomaisen siunauksen lisäksi hän sanoi hyvin epämuodollisesti: Jeesus elää, halleluja! Kaikki professorit ja opettajat heräsivät ja näyttivät järkyttyneiltä kulkiessaan tilaisuuden päätettyä hymyilevän dekaanin ohi. Koulun rehtori sanoi: herra dekaani, en pidä tunteilusta. Oletteko unohtanut, että tämä on anglikaalinen Jumalan palvelus? Hänen asenteensa on hyvin samanlainen kuin juutalaisten hengellisten johtajien asenne palmusunnuntaina. Kauhuissaan siitä, että kansa huusi ylistystä Jumalalle. He sanoivat Jeesukselle: pysäytä opetuslapsesi, lopeta tuo meteli. Mutta Jeesus vastasi: jos ihmiset vaikenisivat, kivet huutaisivat. Kerran viettäessämme ehtoollista Pyhä Henki liikkui keskuudessamme hyvin erikoisella tavalla. Jumalan palveluksessa oli läsnä hengellisiä johtajia eri puolilta maailmaa. Olin itse heidän joukossaan. Olimme kokoontuneet kiittämään ja ylistämään Herraa. Lauloimme Herralle ja jotkut puhuivat profetian sanoja. Kokemus oli hyvin voimakas ja meidän tunteemme olivat aivan luonnollisella tavalla mukana palvonnassa ja ylistyksessä. Herra, kiitos sinulle tunteista. Haluan, että ne olisivat samoin kuin muutkin persoonallisuuteni Pyhän Hengen hallinnassa, ja että käyttäisin niitä ylistäessäni sinua ja todistaessani Jeesuksesta. Pelkäänkö tunteita? Jos pelkään, miksi?